Se on 800 nyt. Mitä? Niistä kahden ihan täältä. Se oli hyvä valo. Mä en ymmärrä, miten se vihreä oikeinen pula painaa. Joo, no, mulla, mä en saa sitä mitenkään. Mä en saa sitä, vaikka mä etsin ylehtiä, niin mä olin vähän enemmän täällä. Mä en ole samaa, kun mä pitää ottaa mutta sen takia tuli, koska tuolla tulee sitten noi vihreät lehdet. Nyt alkaa sataa aika paljon. Seurailen tässä juuri Vekaa. Mennään tänään käymään Koskikalalla. Käydään katsomassa löytyisikö taimenta joesta. Mikä sulla on täällä peräkontissa? Eikö nää aika vähän väärän näköisiä vehkeitä? No? Niin mä tykkään itse näistä, missä on tää yksi haarakoukku tai tämmönen ihan väkäsetö. Mut harmittaa se, että kun mä en oo päässyt niitä vieläkään oikeesti kunnolla käyttää missään. No se on olla kovia just tämmöstä. Se on vähän semmonen proto ollut, että... Tää on tosi hyvä. Jotkuhan noilla on harjusta saanut ja taimenta, ja ite on kirjolohta lähinnä kalastanut noilla. Ja ahventa tietysti. Löytyykö ne? Eikö siis oliko kiinni? Ei, avaimet ei ollut hukassa vaan. Oli. Avaimet oli kiinni. Piti ottaa vähän juoksuaskeli. Tänään oli aika kaunis aamu, mutta nyt sataa ihan kaatamalla. Joo, hyvät kelit sattu meille taas tänne. Mutta tää on kalakeli. Tää voi olla kalakeli. Voi olla, että ei oo. Kyllä, siis mä sanon, että nyt syötään kalaa lapaan niin sanotusti. Toivotaan, että tänään saatais sulle taimen. Mä oon oppaana nyt. Joo. Mimmonen paikka, missä ollaan? No me ollaan tämmöisellä suhteellisen pienellä koskella, missä on taimentaharjusta jonkun verran. Semmoisen ison luonnontaimenen saaminen voi olla todella haastavaa, mutta niitäkin päiviä on sattunut ja ne on ollut niitä huikeita päiviä. Ja totta kai, kun ollaan tälle alkukesästä kalalla, niin se mahdollisuus on aika korkea kuitenkin. Kuulostaa aika lupaavalta. Et kyllä täällä niinku on kalaa ja tällä hetkellä on pikkasen vielä tulva täällä, niin tää on oikeastaan niinku paras vesitilanne mitä on. Et viimeis kun on täällä käynyt, niin sain 6 taimenta. No mites kun mun se taimen ennätys on se 42 senttiä, se on aika iso. Voiko sen rikkoa? No, siis sanotaan näin, että jos saat täältä kalan, niin se on melko varmasti rikki. Oho. Kyllä mä näin sanoisin. Ai. No nyt äkkiä no, ruvetaan. Toivotaan, että sä saat sen. Ruvetaan kokeilemaan. Äkkiä vaan. Aikamoiset kuumotukset. Mä lupas 4 jälkeen. Ei siinä mitään. Siinä on. Hienoja noi pääskyt kyllä. Sehän on hanskyä ne lentelevät. Missähän ne pessi? Jossain vanhassa ladossa tai? Todennäköisesti. Tapahtuuko siellä mitään? Ilmeisesti ei. Ottiko yhtään? Iso kala on tossa noin.
keskellä virtaa kiven takana. Vekalla kävi 2 vai 3 kertaa. Ilmeisesti yli 50 senttinen hän arvioi siitä silmällä. Jos liukastuu, niin se on naama edellä. Sen takia mä en kahlaa. Vittu. Mä pelkään sitä, että mä lyön pään. Se on semmonen. Siis toi, missä on toi isoin kuohu siinä, kun sitä ennen. Siis tässä jossa ihan. Vai tuolla toi? Tuo, se kivi. Niin, sen alle. Joo, sen joo. Alla on se kala. Joo, joo. Se odottaa siinä ruokkaa. Joo. Mut heittääkö tos tonne? Tonne ja sitten sieltä. Ja sitten vaan, ja sitten siimaa vaan lisset, että vapautuvat tuolla. Joo. Mutta siimaa lisset, että aina vaan uitat meidät ees. Joo. Kokeillaan. Se on helppo. On tää kyllä jännä. Hyvän näköinen paikka, mutta... Mulla on tasan 0 tapahtumat vielä. Mitähän se on? Uskomaton keli. Uudenlainen haaste meikäläiselle. Sanattomaksi vetää. Yritystä oli aika paljon ja kerro vähän siitä sun kalasta, kun mä mainitsin tossa, mutta... Joo, sä kerroit siitä. Joo, mä mainitsin tossa, mutta kerro omin sanoin. Siis siinä oli semmonen tosi hyvä kivi, iso kivi, vanha tuttu paikka. Lähin siihen heittää semmoista aika lyhyttä heittoa ylävirtaan ja 3 kertaa siinä taimen hyppäs perhon perään, mutta se ei vaan niinku sattunut ja mä ajattelin, että ei vitsi, että tää on niinku ihan täydellinen paikka sulle saa se kala. Et en mä nyt voi tätä omia tästä. Ja päätettiin, että mennään niinku sinne ylävirtaan päin ja ruvetaan heittää sen kiven niin kuin läheisyyteen sieltä ylävirrasta niin kuin alavirtaan päin. Ja sit se vaan niin kuin hävisi se kala. Joo. Me oltiin niin kuin kaukana siitä kivestä. Ei mitään havaintoa. Siis sun oli jopa haastava heittää niin pitkälle. Että... Kun me varmaan 1,5 tuntia sitä yritettiin. Joo, varmaan enemmänkin. Joo. Ei se, niin kuin, se hävisi vaan. Ja nyt siellä oli toinen kalamies, jonka takia me ei sitten voitu mennä siihen uudelleen. Joo. Ja sähän sait siitä sen pikkusen vielä. No ihan pikku taimen tuli 20 senttinen. Joo, taimen kuin taimen. Niin, mulla se jäi saamatta valitettavasti. Mut se on ensi kertaa sitten. Se on tässä, se on hyvä, että jotain aina jää. Ei oo aikaisemminkin jäänyt ehkä jotakin. Mutta kyllä niinku, mun mielestä tänään oli huikeet säät, koska se oli hienoa, kun tuli se rankkasade. Niin siinä oli jotenkin hieno tunnelma kalastaa, ei haitanut oikeasti yhtään. Ei jotenkin virkisti. Joo, kun on aika suihku. Joo, ja aika lämmin, no hyttysi alkaa olla niin mun kutia. Joo, kutia kun ekat hyttyset pistelee. Joo, mulla on kanssa käsissä. Niin... Joo.
sen takia raavin naamaa tässä. Mut joo, sit tuli aurinko ja todella kaunis paikka. Kiva oli kalastaa ja kiitos tästä, että opastelit tänään ja eilen. Joo, meillä on ollut melkoinen reissu tässä. Ollaan taas reivattu täällä meneen. Menty kyllä paikasta toiseen, että tosi paljon ehtinyt näkemään. Ja se on ollut kunnon seikkailu taas. Että siis se meidän retki oli kyllä ihan kohokohta, että oli niin hemmetin lämmintä ja joo. Kaikki ne nuotiot ja muut. Ja magneettikalastukset. Siis joo, kolikko. Kerro, mitä sille kävi sille kolikolle. No mä vähän, mua surettaa vähän. No muakin harmittaa, koska se olisi ollut se miljoona alke, se nyt jäi sinne. Että jos joku haluaa lähteä, joku haluaa lähteä, niin siellä se on. Siellä oli ne portat. Mä laitoin sen siihen portaan. Ei me laitettu. Sä et sä olisit halunnut ottaa. Mä en saanut koskea siihen. Mä laitin sen siihen portalle ja mä sain pultin. Katkenneen pultin sieltä vielä. Niin. Ja me oli puhe, että no, sun loppu akku muistaakseni tai jotain. Niin loppu joo, me lopetettiin. Oli puhe, että hei, kuvataan se sitten, kunhan palataan tähän aamulla näin. Me ei koskaan palattu siihen. Ja se vähän unohtui sitten. Niin. Kotimatkalle lähdössä sitten huomasin, että ei juman kautta, se kolikka sinne jäi. Siksi me ei saatu mitään täältä. Oh, mä en pysty pitämään mun käsi. Ei vittu! Terveisiä Tuomakselle täältä kosken ääreltä. Ollaan täällä perho kalastelemassa ja jotain sinne siiman päähän nyt sitten tärähti. Katoohan mikä siellä on. Daddy. Joo, ei hitto. Ei hemmetti. Voi piru. Miten mulle käy näin? Mä lähdin jo kotiopäin ajelemaan ja Veksu jatko kalastusta ja sieltähän se sitten sai sen taimenen. Mun on pakko mennä jonnekin. Ei tää nyt voi päättyä näin. Tää on jotenkin niin just mun tyylistä taas. Mun on pakko etsiä nyt äkkiä joku koskipaikka tästä matkan varrelta ja... No nyt mulla irtos tää telin. Voi hemmetti. Oh, aurinko laskee. Äkkiä kalastaa. Kyllä mun on pakko pistää paremmaksi. Ei tää nyt voi näin mennä. Pakko saada kala täältä, muuten mä oon ihan totaalisesti nöyryyttänyt itseni. Olen häpäissyt itseni kaikkien teidän silmien edessä. On se nyt jotenkin hassua, että meikäläinen ajaa 1000 kilometriä kahden hauen takia, mutta... Kalastus on välillä tämmöstä. Ja ne muistot ja kokemukset, ne ei kuitenkaan unohdu vaikka. Kaikki ne kuljetut kilometrit ja tarvotut polut ja kahlatut joet, ne on ne. Se on jotenkin se, mitä sitten on kiva muistella. Ja sitten siinä on sitten mausteena kaiken päälle, niin on sitten se saalis, jos jotain tulee. Mulla on nyt täällä siiman päässä tää meikäläinen pölliveksun perhot. Mä en tiedä, olisinko mä saanut tätä ottaa, mutta... Mennään sillä. Mulla on täällä taskussa vielä se toinenkin. Vielä isompi. Oi hitsi, on nätti paikka. Mä en malta odottaa, että mä pääsen kalastaa tonne. Nyt on kala. Nyt on kala. Nätti taimen, nätti taimen. Ai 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 ai. Ei hitsi. Miten siistiä. Miten siistiä. Ai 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 ai. Hey.
Tuli kirkas taimen. Tuli kirkas taimen. Se on säyne. Tää ei oo taimenta nähnykkään. Ei hemmetti. Hitsi, hitsi. Mä näin vaan vilaukselta kato tumman pyrstön ensin. En mitään muuta. Niin mä olin ihan varma, että se on taimen. Nyt iski kala. Mennäs tänne. Hei! Mikäs se siellä? Toinen kirkas. Kirkas kylkinen. Tule tänne, tule. Oi, ku on nätti. Chanukki! Chanukki number two! Toivon, että tykkäsit seurata mukana seikkailua. Sitä taimenta me nyt ei saa. Tossa noin mä jallitin pitkään yhtä hyvän kokoista taimenta yli 50 senttistä. Se kävi kerran katsomassa mun pyyntiä siellä. Ei kelvannut. Ja sit mä kokeilin molempia verhoja, mitä mulla oli mukana ja ei mitään. Se ei jostain syystä sitten ottanut enää. Mä näin sen kalan ihan, se kävi siinä jalkojen juuressa, kun mä retelin näin. Kävi siinä. Todella kaunis kala. Tosi myöhäiseen yöhön tää nyt menikin, että aurinko alkaa nousta jo. Tossa muuten matkan varrella oli hirviä. Toivottavasti nähtäis vielä lisää, kun ajellaan kotiin. Niitä on hieno pysähtyä kuvailemaan. Pitää vaan olla tarkkana ja ajaa varovasti. Thank you.
avonaisilla paikoilla pystyy sitten kuvailemaan, kun on valmiina. Se on ihan hienoa.